Moikka moi! Sain teiltä eilen hirveästi kyselyä tuosta villasukkakävelystä, että mitä mulla siellä oikein on ja monet villasukat. No, lähdetäänpäs. Elikkä tekniset sukat, missä on villapohja. Sitten täällä on 4 eri villasukat. Sitten mulla on täällä muuten 2 Merinovilla kerrastohousut. Ja näitten päälle mä laitan sitten vielä tämmöiset ihanat Good.fin paksut Merinovilla lekkarit. Ei ole siis mitkään villahousut, vaan ihan tämmöiset lekkinsit. Mutta ovat vaan Merinovillaa, tosi napakkaa ja hyvät housut. Päällimmäiseksi mä laitan Islannin lampaanvillasta neulotut paksut villasukat ja kaikkien näiden päälle vielä sitten säärystimet. Ei oo palellut eilen 29 asteen pakkasella. No niin, tässä se olisi 2 merinovillaset kerrastonhousut. Sitten on 1 tämmöiset Bermuda-mittaiset merinovillahousut. Sitten nämä Goodin paksut merinovillapökät. Tekniset villapohjasukat, 4 villasukat, säärystimet, 2 kerraston paitaa, myös Goodin Merinovilla polokauluspaita, sitten Letlopista itse neulottu rittari, tuubihuivi, Myssyfarmin pipa päässä ja itse neulotut alpakkavillalapaset, tosi lämpöiset. Sitten kännykälle. Ei hyydy puhelin, kun pysyy kännykkä lämpöisenä. Ei ole kato taskuja. Roikutanpa kännykän lapasessa. Jes, nyt tulee kuuma. Menoksi. Moi! Kun on tarpeeksi pakkasta, ei tartu lumi edes villasukkien pohjiin.